Tampereen ratinalla. Täältä lähtisi varustelleka etäsotilasmarssi vuodelta 2026. Nyt on toi GoPro mukana, mikä tulee kypärään. Ja reitin pistän Street Viewin sitten lopuksi. Joo, täältä se lähtee. Täällä on hiukka lunta maassa. Mistä on ollut tosiaan niin ihan kunnon kevätkeli, kukkiet tullut jo ja plussaa ja yöllä on ollut lähellä 0 astetta, mutta sitten eilen ensimmäiset sateet, kevätsateet ja ne tuli lumeena. Kuohuinpullo, rasiaalinen suklaata. Kiva näkymä. No, miksei? Tällaiset portaat on pahat. Tai portaat on pahoja, kun on vielä yli 20 kilometriä edessä. Nyt kun noi portaat pääsin ylös, niin pidin pienen tauon tänne. Otin vähän vaatetta pois. Ei tää niin kylmä loppujen lopuksi olekaan. Täällä on selvästi plussaa. Lunta hiukkaa on maassa, mutta se varmaan suurin osa sulaa tämän päivän aikana pois. Mutta nyt valmiina jatkamaan. Mä oon nyt tullut 4 kilometriä vasta.
pieniä teknisiä haasteita täällä, että akku loppui nyt, niin vaihdoin uuden akun. Huomasin, että tämä edellinen akku ei ollut ladannut yhtään täällä jostain syystä. Se lähti kyllä lataamaan nyt saman tien, mä pistin sen uusiksi tänne näin. Nyt se lataa noita molempiin, mutta se on vähän huono, että ei ole ladannut yhtään. 100% toi näyttää, että nyt kyllä pitäisi olla akku. Kyllä se siellä lataa. Et onko sitten menikö sitten, taittuukohan johto vähän huonosti sitten. Pitää ehkä koettaa vaihtaa näiden paikkaa. Mutta joo, nyt meni viimeinen akku menee nytten kameraan ja mä nyt toivon, että nämä jatkaa latautumista tuolla. Pysähdyin nyt ja kurkkasin laturia, niin nyt se on ladannut. Nyt on ihan selkeästi laturi toiminnassa. No niin, katastrofi vältetty. Akun vaihto taas ja nyt on toiminut viimeinen laturi. Tää on ihan melkein täynnä tämä akku ja tää on tulos täyteen. Nyt tässä on tyhjä akku taas latauksessa. No niin. Mä oon pistänyt GoPron pois päältä näiden alikulkusiltojen ajan. Google Street Viewillä on paha tapa, että jos se näkee, että mä menen alikulkusiltaan, se tulkitsee, että mä oon mennyt sisälle rakennukseen. Ja Google Street Viewillä ei voi pistää rakennuksen sisältä kuvia. Niin mä oon ihan suosilla pistänyt sitten niin GoPron pois päältä. Mä oon nyt tullut suurin piirtein 15 kilometriä. Ja se on sinänsä vähän huono juttu, koska mä olin etukäteen katsonut, että mulla on 15 kilometriä aika paljon edempänä. Mut ei se sinänsä haittaa. Pitää vähän loppumatkaa miettiä uusiksi, sit kun pysähdyn. Niin
Vähän katsoa, että minne sitä oikeasti pääsee. En mä pääse ihan niin pitkä reittiin, mitä olin ajatellut, kun täällä maastossa se etäisyys on vähän pidempi kuin se, mitä kartalta pikaisesti mittaa. Tämä reitti, mitä nyt on tullut, niin sinänsä ihan kiva reitti. Kartalta ei ollut lainkaan varma, että täällä on näin hyvä reitti, tämmöistä maastopolkua. Mä olin varautunut siihen, että mä kävelisin asfaltilla paljon enemmänkin. Mutta tää on ihan kiva mennä tästä järven rantaan. Mä oon nyt 4 tuntia suurin piirtein kävellyt ja siis jotenkin on mennyt tosi nopeasti aika. Olen audiokirjoittanut korvissa, on niitä kuunnellut, mutta ajattelin, että nyt on varmaan ihan hyvä paikka käydä syömässä välillä. Mä oon nyt 16 kilometriä ja tullut. Niin. Mä pidätän näin tien alitse ja siellä mä tiedän, että on asutusta taas. Niin tää voisi olla hyvä paikka pysähtyä. Pistää toinen pieni leiri ja tehdä ruokaa. Pieni päivitys. Katoin karttaa, niin tässä on niemi, mikä on hiukka eteenpäin ja vasemmalle, tässä on niemi ja menen sinne, niin pääsee hiukka kauemmas tuosta noin tiestä. Tällä kertaa on tämmönen ruoka. Tää on ihan tuntematon mulle. Kiva, että tulee hiukka vaihtelua. Katsotaan, että tässä ei ole hyviä päiväyksiä. Että tässä on, tää on retkiruoka, mutta tämä ei säily montaa vuotta. Mutta tämmöisen reissulle ihan hyvä. Ehkä. Tuli hakea hiukka vettä. Tää on aika mutasta tästä. Aikaisemmin oli paljon niin puhtaampaa vettä, mutta ei nyt ole vaihtoehto. Ehkä mulla on tästä näin jonkin verran vettä ja sitten vaihdan sen parempaan, jos tulee vastaan. Siinä oli noin 50 minuuttia lepotauko, ruokatauko. Pikkasen teetä. Ruoka oli ihan hyvää. Ei mitään valittamista. Sitten vaan jatkan matkaa. Vähän tuli viileää tossa noin, että mulla oli toinen taukotakin päällä ja auttoi ihan hyvin. Niin. Sitten niin, täällä on melko kova tuuli, niin mulla oli tossa tuo riippumatto ja tossa on tämmönen kuollut puu, niin sieltä yksi keskikokoinen oksa tippu tohon maahan. Noin 10 metrin päässä. Katoin tässä mun lähellä, tässä onhan tossakin kuollut puu. Ehkä toi ei ollut kaikista paras paikka pysähtyä. Kun katsoi, että onhan tossakin ihan pystyy kuollut puu ja täällä on se melkoinen tuuli tällä hetkellä. Sata metriä hautausmaa. Mun pitäisi mennä tonne, mutta ehkä mä käyn kurkkaa, että mikä on semmoinen hautausmaa, minne mennään pientä metsäpolkua pitkin. Pitkäniemen sairaalan hautausmaa.
Muinaiset haudat suojeltu muinaismuistolailla. Mutta joku vielä vanhempi sitten. En tiedä. Joo. Siellä on Vihnusjärvi tuolla suunnassa. Mä olin etukäteen kattonut, että sit kun olisin kulkenut tämän Vihnusjärven aivan länsipäätyyn tonne päin, niin sit mä olisin kävellyt 15 kilometriä. Ja nyt tällä hetkellä mä oon kävellyt hiukan yli 19 kilometriä. Tässä on reilu 5 kilometriä tullut vähän ekstraa. No, niin, suurin piirtein 5 kilometriä tulee ekstraa sinne. Siinä vaiheessa kun tonne pääsee, vähän ylikin. Tämmöistä tällä kertaa. Sitten tietty, mulla on pelkästään mun kännykän kepsi, mihin mä oon luottanut. Se lähettää mun kelloon kepsi ja sitten on trackeri tuolla taustalla. Ja sitten ehkä lopuksi saan vaihtoehtoisen lukemaan vielä GoProsta, että siellä GoProssa on oma kepsi, niin se kertoo sitten oman mielipiteensä, miten pitkään mä oon kulkenut. Olisikohan tää ihan tuoretta. On tää melkoinen tuuli ollut ja ihan myrskyä. Myrskystä on puhuttu uutisissa, niin ehkä tää on sen tekosi. Pikuja näyttää olevan. Näyttää siitä, että pitää kiivetä tuonne ylös takaisin. Nyt olen pisteessä, jota etukäteen ajattelin, että on 15 kilometriä. Ja nyt on 21 kilometriä tultu. Joten mä katon vielä, millaisen nekin teen. Joku pikku tikka tossa noin takuttelee. Käyn hakemassa jotain ruokaa tuolta kaupasta vielä. Sain soiton, niin
Ja kotiväki pääsee hakemaan vasta reilun tunnin päästä varmaan. Tässä ehtii hyvin käymään, tai ehtii hyvin syömään, mutta ei välttämättä trangia ruokaa. Käyn siellä ostamassa jotain. – 25 kilometriä tullut nyt kellon mukaan. Polar-appin mukaan on 25 kilometriä tullut, mutta mä pistin mun toisenkin sijaintitrackerin päälle tuossa noin, kun mä lähdin reissuun, ja sen mukaan mä oon tullut vasta 23,5 kilometriä. Mennään jo tiedä sitten. Mä nyt jatkan matkaa vielä. Pistin viestiä kotipuolelle, että saa tulla, mutta varmaan kestää vielä aika pitkä. Tavoitteena on, että ainakin saatan noin toisenkin trackerin 25 kilometriin. Nyt alkaa toinenkin trackeri kertoa, että 25 kilometriä on tultu. Sinänsä tämä olisi enää ok paikka lopetella, mutta tuossa on tie, mistä voitaisiin noutaa, mutta menen vielä tuosta, jatkan tuonne päin ja sitten teen tämmöisen kierroksen, mikä palaa sitten lopuksi tähän ei tiellä. Tulee varmasti 25 kilometriä täyteen. Jos mä ihan väärin näen, niin onko siinä kuule sammakon kutua? Iso kasa. Tuommoisia palloja näkyy tuonne veden alalla. Vähän lisää sitä näemme samaa tavaraa. Tämä on ihan selkeätä kutua tosiaan. Sammakon kutua tai sammakon muni. Nyt alkaa reissu lopussa. 28 kilometriä on kellon mukaan ja no varmaan vähemmän tuonne toisen täkkärin mukaan. Ja tää näyttää ainakin paikalta, minne pääsee autolla. Joten mä jään tänne odottelemaan, syön nyt sen ruuan. Koiraliikuntametsä täällä. Tämmönen reissu. Kello on, no pitää katsoa kello. Kello tulee 6 illalla. En yhtään muista, koska mä lähdin. Oli varmaan 10 maissa. En varma. Tällä kertaa tuli ihan yksin tänne reissun. Viime ja edesvuonna mulla oli lapsi mukana rinkassa, mutta tällä kertaa se jäi kotiin. Oli siellä tullut yskä ja nuha eilen, niin ajattelin, että ei tuoda sitä ulos nyt, paha on virostumaan enemmän. Katsotaan ensi vuonna sitten. Reppu painaa varmaan jotain, tällä hetkellä painaa varmaan jotain 12 kiloa. Ehkä 11, en ole varma. Joo. Olihan tähän kiva. Jotenkin tämä reissu meni todella hyvin. Että ei ole ollenkaan niin kuollut olo kuin viime vuonna esimerkiksi oli. En tiedä, oliko sillä sitten suuri merkitys, kun mulla oli heti alusta lähtien nämä kepit, tai kävelykepit, tai vaellussauvat.
viime vuonna mä otin ne käyttöön vasta, kun mä olin jättänyt lapsen, tai tehnyt vaihdon, missä lapsi vaihdettiin toiseen rinkkaan. Et ehkä ne ottaa. Ei tää meni ihan ilman suuria ongelmia, että tuntuu, että vielä olisi voinut jatkaa pidempäänkin.